Yliopisto on itse asiassa hyvin vahvasti mukana nyt tässä Design pääkaupunkivuodessa. Kattoteemalla ajattelumuotoilee yhteiskuntaa. Meillä on 4 upeaa hankekokonaisuutta, jotka liittyy niin kuin oppimiseen, opetukseen, innovatiivisiin oppimisympäristöihin, kestävään elinympäristöön ja sitten myöskin opiskelijaelämään. Ja me mietittiin, että sellaisia uusia tapoja ja uusia kommunikaation rajapintoja, jolla me pystytään niin kuin yliopiston tutkimusta ja opetusta ja näitä VDC-hankkeita tuomaan sitten tämän vuoden aikana esille. Sanotaan, tällainen matalan kynnyksen kohtaamispaikka niin tarjoaa sen, että tänne yliopiston tutkimukseen tulee tutustumaan sellaisetkin ihmiset, jotka eivät muuten ole kiinnostuneita tutkimuksista, tieteestä tai joille ei ole sidettä niin kuin yliopistoon. Että paljon tulee sellaisia ihmisiä tänne, jotka tulee ostamaan kupin kahvia, lukemaan lehtiä ja siinä samalla sitten jäävät kuuntelemaan näitä teemaan liittyviä keskusteluja, debatteja ja sitten tutustuvat myöskin näyttelyyn. Yliopiston yhteisön sisältä, jos miettii sitä, niin tämä on tarjonnut aivan upeita mahdollisuuksia niin kuin tehdä yhteistyötä yli yksikkörajojen. Et meillä on täällä tiedeteemoja, jotka vaihtuu aina 2 viikon välein ja sen ohjelman suunnitteluun ja toteuttamiseen on osallistunut 10 ihmisiä eri yksiköistä, eri kampuksilta, joilla on jopa useissa tapauksissa tehty ensimmäistä kertaa ihan yhteistyötä kyseisen tutkimusaiheenkin osalta. Ihan valtava positiivinen palaute on tullut yleisöltä ja myöskin kaikilta niitä oikeastaan tutkijoilta, jotka on täällä ollut esiintymässä. Ja on ollut niin kuin valtava toive siitä, että tiedekulman konsepti voisi jatkua. Tehdään tämä vuosi nyt ihan niin kuin täysillä. Tarjotaan upeaa sisältöä kaupunkilaisille ja vedetään sitten tässä loppuvuoden aikana näitä palautetta ja kommentteja yhteen ja mietitään sitä jatkoa. Mutta henkilökohtaisesti kyllä mä uskon ja toivon kovasti siihen, että tämä tiedekulma jatkuu tämän Design pääkaupunkivuoden jälkeenkin.